Kysymys on sellaisesta aihealueesta, joka koskettaa tänä päivänä kaikkea ja on hyvin tärkeää. Tutkitaan kaikkea sitä, mitä ihmiset puuhaa esimerkiksi kännyköiden kanssa tai mitä tekee netissä tai mitä ne pelaa tietokoneilla ja erilaisilla konsoleilla. Eli ollaan kiinnostuttu tämmöisen uuden informaatioteknologian käyttäjäkokemuksista. Eli kaikkea sitä, mikä koskettaa ihmisiä nyt tänä päivänä oikeastaan halusi tai ei, niin ihan jokaista. Eli kaikkia niitä härveleitä ja ohjelmistoja ja nimenomaan käyttäjän näkökulmasta se on digitaalisen kulttuurin tutkimuskohde ja digitaalisesta kulttuurista tulee pikkuhiljaa kulttuuriperintöä. Eli tarkoittaa sitä, että miten uudet sukupolvet tulee vanhemmiksi, niin esimerkiksi vaikkapa tietokonepeleihin tai netin käyttöön liittyvä asia, niin ei se olekaan mitään uusinta uutta tai tulevaisuutta, vaan siinä on myöskin se oma historiansa, jota nämä henkilöt haluaa muistella ja esimerkiksi myöskin vanhoja pelejä tai vanhoja sovellutuksia käyttää edelleen. Erilaisten peliyhteisöjen toimintaan, myöskin yleensä tämmöisen peliteollisuuteen, sitten verkkoyhteisöihin, sosiaaliseen mediaan. Et pyritään semmoinen jonkunlainen leikillinen asenne aina säilyttämään. Tässä nähdään, tämä on mun ensimmäinen tietokone, Salora Fellow-kone vuodelta 1984. Kännykkää, nämä ei ole ihan sellaista modernia älypuhelinmallia. Nämä voisi olla myöskin, mitä me voitaisiin käyttää sitten jossain tutkimuksessa. Peleihin liittyvät oheistuotteet ja muut niin on sellaisia, mitä me voidaan täällä digitaalisessa kulttuurissa tutkia, jos ei me jakseta siellä verkossa pyöriä ja niitä verkkosivuja tarkastella. Paljon kiinnostavaa ja tutkittavaa, kaikenlaista uutta kehitettävää ja paljon mahdollisuuksia. Sen takia digitaalinen kulttuuri on aihe, joka kannattaa valita.